Ootko yhtä kyllästynyt kuin mä oon niihin jatkuviin dieetteihin, jotka ei toimi, ei ainakaan pitkällä aikavälillä? Kuinka monta kertaa sä oot juhlinut sun upeata painonpudotustulosta ja nauttinut siitä, että sä voit pukeutua mihin vaatteeseen haluat ja puoli vuotta myöhemmin kaivannut säkit esiin vaatekaapin perältä, koska onneksi sä oot jo oppinut, että niitä ei kannata heittää pois. Mä onnistuin vuonna 2021 tekemään pitkän dieetin ja pudottaa 10 senttiä painoa ja 10 senttiä pyötärältä. Se hoikkuus ei kestänyt kauaa. Lopulta 7 yrityksen 4 vuoden jälkeen mä olin painavampi kuin koskaan. Mun tarinan pointti on se, että aina uusi dieetti, jatkuva laihduttaminen, ne ei auta sua katkaiseen sun jojolaihdutuskierrettä, ne ei auta sua onnistumaan pysyvässä elämäntapamuutoksessa, ne ei auta sua laihtumaan pysyvästi. Ei, ne vaan pahentaa tilannetta. Mutta mulla on ratkaisu sulle. Tässä on mun tulokset vuoden ajalta, kun mä tein paluun joustavan syömisen pariin. Taas 10 kiloa, taas 10 senttiä vyötäröltä. Pysyvästi, lempeästi, omaa kehoa, omaa hyvinvointia kuunnellen, ilman mitään rajoituksia. Ja miten se sitten tehdään? Tuu mukaan mun maksuttamaan 5 päivän haasteeseen lempeä startti painonpudotukseen, missä mä opastan sut alkuun siinä pysyvässä painonpudotuksessa, painonhallinnassa ja elämäntapamuutoksessa.